Wow! 2019 Emma Kaaha. Melkein saatiin kuva oikein päin ja ääni tuolta kärjestä. Hänen legendojen joukkoon. Päätetään uusi. Päätetään uusi. Päätetään vuoden rock. Kaikki muukin, että miten tämä tapahtuu. Eli toinen sanoi siinä vaiheessa, kun meille tulee presentoida tänne award stageille, me olisi vain sinne 10 vaille viimeistään takas paikalla. Eli jos on kyllä penkeillä ylhäällä, kiitoksia siitä, että olette saapunut tänne. Nämä tuolit on teille. Jos jakajat on tuolla toisella lavalla, menkää samalla päin. Tuotte huomaamaan, että täällä on meidän stemikamera täällä edessä. Meillä on noin 8 minuuttia soittiin, ja tästä lähti sitten valitettavasti vieraisiin pöytiin huutelu. Se on täysin tiedettyä. Tänne on tullut paljon lisää henkeä myös sinne yleisöön. Mikä siellä on meidän? Huomaa mökää mökissä, ottaa katto irti, jos lähdet siltä tuntuu. Näissä tulee vaan katsoa totta kai. Vielä kerran jengi jaksaa isoilla.